Jaha, päivä. Niin se vaan viikko vierähti. Toyotalla ajellessa. On Mersukantaan tuossa siirrytty. Tulipalo on tuolla. Joo, mitähän sitä keksis oikein? En tiedä. Joo, mitähän pirua sitä keksis oikein? Pitäis tallia siivota ja tehdä vaikka mitään. En tiedä. No joo, niin tuli tuossa hiasella viikko rummuutettua ihan tyytyväisenä, että on se Toyota huippuaato kyllä. Mikä pärinä se tuo? Mikä saatana? Tää? Mitä ihmettä? Kato vaan jotain saaresta pilloa nyt, vaan mikä tämä? On vakkoilua, kun Toyotasta puhuu, niin heti tullut tämmösiä. Pitäisikö tämä puhua? Onko tämä joku roskaposti vai mikä? Tervetuloa Sahatien Autohuijari Oyn suuren Toyotan näyttelyyn. Tää vitsi. Kävijöiden kesken arvottaa hirven jauhelihjoa. Kahvitarjoilukin saattaa olla. Vähän kuulostaa jotain epäilyttävältä nyt. Tervetuloa. No hirven lihkoa toki jos arvonnassa. No kyllä ellässä voittana mitään. Huomennakohan tämä, niin tämä taittaa olla. Tämäköhän huomenna käydä perkele aatonäyttelyssä. Toyota näyttely. Minä kyllä toki. No. Uskaltaako sinne Mersulla mennä vai pieksääkö ne Toyotan miehet Mersun miehen? Suottaa käydä sillä lailla. Tervetuloa. No. Kyllä tämä ihan oikealta viestiltä näyttää. Lähettekö käymään näyttelyssä? Niin me tajetaan tehdä. Voihan tuo oli joku suuri huija sitten ne Toyotan miehet tosiaan lypi. Mersun saartaavat ja kurmuuttavat kunnolla. Sukkasaippuota antavat ja on mollannut Toyotia niin paljon, että pitää yö yli miettiä vielä. Mä katsotaan huomenna. No huomenta päivää. Se on yö nukuttu ja jännitetty kovasti. Nää ihan saatanan sekopäisiä unijakki. Metallican rumpalille soittelin Lars Ulrichille, että mitä mieltä se Toyotista on. Kyllähän se vähän varoittelee, että elämä näin, mutta katsotaan nyt. On mulla puukko tuossa lahkeessa roikkuti, jos tappeluun joutuu. Niin suopis sukkasaippua, sukat puhkoo, niin ne saippuat lentelee metiköihin. Mä katsotaan tuossa töiden jälkeen. Joo, otin hyvän tahon ellenä munkkipussin viemisiksi. Niin ei Toyotan miehet ihan mukilloi minua kertahaitolla ruttuun siellä. Oon minä niitä rienannut niin paljon, että ihan hävettää nyt. Perkele tankin valokki sytty. Kyllä ne naaraa nyt Mersun miehelle, että Malekos ja Ukkeli ja Nuokki on kyllä. Jaa, varmaan ollaan sillä näyttelyalueella perkele nyt. Tässäkös tämä nyt? Varmaan joku isompi alue. Tässä on varmaan helmet on tässä. Toyota näyttely. Uskaltaakohan tähän Mersun perkele jättää vaan mukiloipiko ne minua jo ihan säpälleksi. Katsotaan. Turppiin tullut. Jaa, minä tuohon Mersun jätin. Siellähän näitä ruppee Toyotia olemaan. Missähän lie ite näyttelyn pitäjä sitten. Onhan tuossa hieno Raptorikki. Mä ruvettaanpa kohta kahtelemaan. Joo, missähän lie ite johtoja perkele. Tuolta näe. Tuoltahan tuo joku
Joku herrasmies taittaa tulla. Joo, onko se toimitusjohtaja itse? Kyllä, ihan itse. Jaa, no päivä. Kätellä, perhana. Tielläkö on Itä-Euroopan suurin Toyota näyttely? Kyllä, tässä on parhaat helmet. No niin. Jaa. Onko nämä sinun omia vai onko nämä joku tuonut näytille? Kyllä, nämä on ihan Sahateen Aato Huijari omaisuutta. Omaisuutta, jaa. Perhana. Kaikki parhaat. Jaa. 74 Carina ja 87 Corolla ja Eiku. kirsikkana kakun päällä. 2003 vuoden pahkasika. Voi helvetti. On siinä kalusta. On. Laatu aatoja. Kyllä. Perhana. Kun mä myynnissä vai sanot, tämmönen Toyota-keräilijä. Jaa. No kaikkihan on Kaikki myynnissä. on myynnissä, kun kaivetaan kuvetta. No perkele. Vähän mietin tuossa tuulesta, uskaltaako tänne tulla, kun minä olen tuolla YouTubessa rienannut Toyota-ukkoja. Että kurmuuttaako ne minua? Eikä ne nyt Ne on lepposia. No, joku saattaa olla vähän herkkänä. Niin. Se ei ole ehkä muuta ongelmia. Näinhän tuon luulisi. Jätin vähän kaavemassa, niin ei ruoste tartu näin. No se on ihan oikein. Joo, Carina on siisti peli. Kyllä se on. Joku vapaa helmi. Tämä on Hyrynsalmelta haettu ja perikunnalta ostettu. Silloin mittari on toisella kierroksella vasta. Niin. 111 000 silloin ajettu. Jaa. Viime kesänä se on leimattu. Onhan siinä pikku hipelöintiä vaan. Niin, mutta ei ihan oo pennut vielä hakana säpälle. Ei oo kattoluukkuja vielä asennettu. Niin pitäähän siinä Vinlantia olla. No äkkiähän myö voi ja käyhän kipaasemassa joku kossupullo, niin ruottaa Niin. hommia. Että Perhana. On. vanteet ja nämä ratit ja nämä löytyy alkuperäiset. Niitä Ei kaikki jos on. varmaan isokkaan homma. Museo ja tämmöiset ihmeelliset natusetkin on vielä. Jaa, onko ne Näitä ihan ei taida olla kaikissa Carinoissa ennen. ne kuminappulat näitä? Törmäyssuojat vai onko ne koristeet olevia? Joku törmäyshommeli se on. Joo. Onhan se hyvän näköinen. On. Komia peli. Entisaikaa osasivat aatoja tehdä. No on. Ja sitten tämä on ihan Toyotan tehtaalta tämä värikki, että ne löytyy vähän parkkipaikat. No se on oikein imeilän värin. Joo. Ei jos se karmea, vaava paskan keltainen, mikä Niin, yleensä mitä oli on niitä pikkukorollessa ainakin. Niin. On lyyssiä ja kaikki. Kojetaulukkaa ei oo halennut. No ei, on mennyt halki. On tyyli. Ja on kunnon vejettävät vivut ja kaikki. On. Haattuissa konsan. Ja kaasupoli on pitkä pötykkä. On. Joo. On hyvä. Ovikki mennyt yllättävän nätisti kiinni. No ei. No niin, Toyota mies ossot. Osso. Vähän ois laittoa, vaan ei pahasti. Pikkusen on jotta. Tuommoista. Niin. Onhan se nätti korimalli tämä Carina kyllä. Hinnaskookuvikko niissä valaaminen on esillä. Tää tuo. Eikä mikä tuo. Niin, ja tässä on jotain Mersuja hinata, niin. Oi perkele. Entisakkaan nuo on kaikki. Niin. No on se tuossakin uudemmassa. No on. Näillä sop toisiaan hinata vaikka. Ei, vetokilpailu. Onko tässä 2 jopa perkele? Ei. Joo, 2 Mersua tullut perässä. Niin, joo. Onko tämä kaavan sulla ollut? Milloinka minä se 3 vuotta sitten kun myö haettiin se. Joo. Se rupesi silloin iski semmonen aha-elämys, että tämmönen pitää suoha ja siitähän sen päässä kävi ostamassa. No niinhän se on. Oli se Jonnin verran piti salapoliisityötä tehdä, kun se oli se myyjä, mikä oli laittanut tuon ilmoituksen torriin, niin Niin. se on se ukko oli menehtynyt ja tämä oli se edesmenneen vaimonsa Aato ollut. Niin. Se piti sitten kalastella. Pien selvittely. Niin, ei ollut semmoista suoraa numerota mihinkä soittaa. Niin, että ei vaseepookista löytynyt. Niin, Oikeita immeisiä. minä kyllä itsehän en ole vaseepookissa, vaan No en kyllä minäkin. yritin sitten terrorisoida numerotiedustelusta sen suvun suunnan kaikki nämä
juntuset, ketä siellä oli, niin osa Niin. rupesi närkästymään, että ei varmaan ole heillä tämmöistä ollut. Liekö oli joku mersu-ukko, että Niin varmaan, että helvetti. Ei oo. sain kuitenkin kiinni, että Toyota löytyi. Tampereelta asti, kun niitä piti niitä tietoja Jaa. kaivella, sitten saatiin Häh. kaapat tehtyä. No perä. Tämä on sitten vähän uudempi No se ilmestys. Niin No tuo tarra on kyllä hyvä, tuo Toyota ylivoima. onhan sitä. Helkkari. Tänne niin oltiin kaupungilla Lidlin liikennevaloissa, niin siinä on 3 pahkasikkoa samaan aikaan. Joo. Kyllä niitä riittää. On paljon. Nämä suomalaiset Toyotaan luottaa. Kyllä, kai se on suomalaisten aato oikeesti se Toyota. Oo. Onhan ne kestäviä aatoja Mersuihin verrattuna. Kyllä ne kaikissa vehkissä On on. omat juttusa. Ja ruostuvat samalla lailla mikä vuo oli. Jos niille ei mitään tiedä. No sitten on vähän uudempi tämä Koro. Joo, tämmönen. Mikäli älyvälläs oli, tämmönen piti saada tälle syksyä, että tytäryhtiöltä hommattaa joku yhtenä projekti, että rötöstellään joku ihan karmea amiskötöstys siitä, niin Niin. Siinähän tuo hyvä aihe on. on. Tämä on entisellä appiukolla oli joskus tämmönen 30 vuotta sitten suunnilleen, niin silloin katsot, en saatana ikinä osta. Ihan hirveän näköinen paska on tuo vekotin, vaan Niin. nyt se on oikeastaan niin kauhean näköinen, että se on jo hienoa. Niin just mietitään, onkohan sulle tapahtunut jotta hirvetä, joku traumaperäinen juttu tässä Toyotiat ostena. Käte sieltä juonon juuressa. En tiedä kyllä mitä on tapahtunut, mutta Niin. jos on liikko ollut hirvimä täällä ja paleluttanut Niin. perässä siellä. Tai jotta. No semmoistahan se on. Ja työmuolla ollut liikko ohentimien kanssa tekemisissä. Niin, se Sitä on. minä ehkä veikkaan. Se voi olla, että se pian pehmentyneen sen verran. Tämähän on hirveän hyvä aihe tähän nuorisolle, kun sitä oli jo joku juniori aloitellut, niin tämmöiset Ai ovipahvit saakeli. oli näpää. Nyt on kyllä. Nyt on karvoitusta. On. Ai perhana. Kaiuttimen reijät on valmiita, ämyriä on. siihen. Ja kiekkamittari, siinä on. Minä löysin tuon joskus aikana rompepäivältä Hakolalta, kun minä ostin. No niin. Mä en ollut myymässä jotain Joo. työtä tuolla. Siihen tuo kävisi ihan. Tuolta se vaan löytyi romujen seasta. Oli hyvä, kun ostin silloin, niin heti tarvitsin. Niin aina sitä tarvitsee. Yli 20 vuotta ollut tuolla hyllyssä. Tässä on kojetta ollut ehyenä ja ei ole hyvin muussa tuella. Ei oo vielä. Penkin pieliset pitäisi ehkä teinimmät suossa. Mä tänään katsoin Lidlissä, niin oli melkein tuon värinen takki olisi ollut siellä, vaan harmi kun oli liian pienetä. Siitäkin tuli, Niin. lapsuus tuli kyllä mieleen, että meillä naapurissa on, muistatko se vanha puli, mikä kuseet housussa väijy, Niin. niin sillä oli just samanlainen Ai takki. perkele. Perhana kuin semmosen. Olisi ollut isompi takki, niin olisin ostanut justis. Niin. Tuokkin meni. On perhana, mennään kuin kassakuopin ovetkin. Hyvä. On. DX, no tämä on kuitenkin se etuveto, eikö ole? Niin. Niin. Ei ole niitä takavetoa. Ei. Milloinko se muuttui? 80 joskus. Milloin tämä tuli? 83 vai 40 rupesi tekemään, kun se GT-Corollahan oli vielä takaveto Niin, ja niin, sitä kyllä. tekivät näihin Joo. tämän kanssa samaan aikaan. Se olisi kovaa vähän, vaan olisi kyllä törkeä hinta. Niin, ne on mennyt älyttömän hinnassa. On. On tämäkin aika ryhdikkää oloinen vielä, eihän tuo losota vielä. Ei se hirveästi. Ja yhden paikan ne oli jo fiksinut. Tuon minä huomasin, että joku apina on katolla käynyt, että kattopelti Joo. vähän lontolla. Tähän voisi ihan oikeasti lyödä se Finlandia 2 tonniseen. No se eihän se ois omiin. Tuskin kukkaan vielä tulisi Niin ois. turpaa vetämään. Eikös johonkin kadettiin semmonen veestelty joskus? Eikö myös siihen, mihinkä heit satti ne levit? Niin, se. se. Se emallin kadettiin silloin. Niin se taas on. Tai Vaikka. joku kukkomualassa kaksiväristä Niin. metallitokkoa. Niin muolin jamilla jollain muualla. Oli se. Kaikkea sitä oikein haluaa tehdäkin joskus. Joo, silloin oli joutilasta aikaa. Niin, miten liian nyt laiskistuna vapaa-ajalla aina. Mm. No toki silloin ei tarvinnut töissä päivää. Ei ole. Helvetti. Siitä on tullut hyvää peli. Mm. Eikäs Hannulla ollut tämmönen? Oli. Niin. Mulla on kukkopilli. Niin, saatana. kukkopilli, niinhän se. Semmonen ujelus kuuluu samanlainen kuin kukkopilli. Niin. Vaan hyviä vehkeitä. Joo. Kai Ei että- ainakaan hirveästi vikavaloja. Niin no ei, niissä tillota valoa. Mä voin
No näissä nyt ainut 1/3 konnassa on ihan järjettömän typerä se kaasutin. Että Niin. Ei oo mikään. semmonen alipaine häkkyrä ja Niin. se ryyppy on semmonen kummallinen. Suopihan se tajottua ja jos ei se oo päästöstä menemään läpi, niin laittaa sitä jonnin viksumman kaasut. Niin kyllä. Ei tuota ja hyvin, siellä on vähän hapaannusta, mutta... Siellä on ainut se mitä Montulla käytin, niin en minä sieltä reikiä löytänyt. Niin. Perkele. Pikku vekkiä tossa. Ja joskus on katastettukin. On sieltä joku ukki katastellut. Niin. Yes. Hyvä sana. Perkele. Onhan se hieno. Aa. On tuo Karina ehkä hienompi kuin... Kyllä, no suoraan sanottuna niin Karina maksoi 10 kertaa enemmän kuin tämä. Niin, että niin. Siinä minä jo vähän purin hammasta, kun Niinpä. siellä oli lähtenyt joku paikallinen tepoiliukko tarjoamaan sitä. Niin. Mikä oli aikoinaan huoltanut tuota silloin, kun se on siellä mummelilla ollut vielä ajussa. Niin. 2008 oli viimeis katastettu tuo Karina ja Joo. sitten 3 vuotta sitten, kun minä se ostin, niin silloin katastettiin heti perään. Niin. Vai sinne yhden reijän hitsasin lattia ja Niin. laitanko minä yhden polttimaan. No kuten niin joka kesä olivat ajanut sillä pikkuleen. Niin, että se ei oo ja juntturiin mennyt. lämpimässä tallissa olivat pitäneet sitä. Joo. Tai ainakin kuivassa tallissa. Niin. Ihan Vaan hyvin säilynyt. Vaan eipähän näissä niinku sitä arvoalenemata tulee mitään. Nyt jos ostasit jonnin sähkövatkaimen vaikka, niin on se Ei. sitä ihmeessä, että pitää helvetti. Ei tule ainakaan minun aikaa semmosia vehkeitä tähän Ei. kiittämään. Ei oo ensinnäkään varaa ostaa semmoista ja sitten se on se ennustettu käyttöikäisillekin akulle. Niin. Törkeä hinta sit. Se pääsee. Jos se akkupaketti vaikka tonnin maksas, niin Niin. sitten voisi jo harkita sitä vaan. Niin se on. Että näillähän hinta, no jopa tälläkin kohta ruppee hinta ylöspäin nousemaan. Ja kyllä tuolla kun kahtella näitä katastettuna joku 1,5 tonnia, niin Niin. en minä ehkä vielä niin paljon maksas vaan. Kyllä nää ruppaa ja sitten kun YouTubesta katsoo pätkiä siellä on missähän se Etelä-Amerikan suunnalla, niin nää Niin. ihan hurjana tuunnoo näitä ja on Niin. vaikka mitään viritystä. Osaa jotta Temu-paskalla koristeltua, No niin niin. varmaan tästäkin tullut semmonen vaan. Osaa vettää ihan kunnon turbokonnet ja muuta. Niin. No perkele. Vaan entäs tämä sitten? Tämä on jo uutta. No, Uutta tämä- kalustoa tämähän kyllä. on viimeisen päälle helmi. Niin. Rouvan siskolla oli ajussa tämä Jonni Aikkonen. No varmaan 5 vuotta ajoi siltä. Joo. Ostin sitten uudemman. Niin tämä jää joota ja No perkele. pikku viksumisella leimalla. Niin. Minä on tällä ajella. Niin tämä on sinun firman edustuskäytössä. Nimenomaan. Ja tämä lähinnä on edustus kautta myyntiaato. No Että niin, minä niin. voisin vaikka Mersunin vaan. No perkele. Saisi vähän hilloa sitä. Vähän on totta kai. Voi leivetti. Minkä ikäinen tuo? Tämä on näitä ensimmäisiä T25, että ne 2003. Niin. Se on uusi. On paljon Paljon uudempi vasta- kuin tuo minun Mersun romuus. No toinen kone on siinä menossa. Appiukkohan tähän vaihtoi sen, kun edellinen rupesi öljyä Ai jaa. loppasemaan. Ja Niin. siinä on uudempi ja vähemmän ajettu kone on nyt. Ja Jaa, niinkö heikkoja ne konnet. Pitää vaihtoa. no se on vissiin. Niin. Minä nyt en ole hirveästi tämmöiseen Niin. avainsis-hommaan tutustunut. Näissä tuntuu olevan sitä öljynsyöntiä. Joo, no niinhän Onko niissä siinä taitaa olla. Uudemmassa on vissiin vähän parempi Niin. kone vaan. Nyt tämä kone mikä on ollut paikalla, niin ei ole minun oikein tarvinnut öljyä lisätä. No, niin. No sehän on vähän kuin silloin isäukkohan tuo Jörö muisteli tuossa, että silloin kun mitä Tatsunia rassasivat silloin töiksi sen teki, niin että niinhän ne piti jo mennä renkkaat vaihtoon niin Nissaneihin niin saassa tonnissa ja olla perhana venttiiluaren kumia jatkuvaa vaihtamassa. Että ei nykyään toi tosiaan kun moottorit vaihdellaan, että Ei. ajetaan liikaa. Vakailleen öljytti tietysti kehittynä, en tiedä, mutta No olihan se entisaikkainen. Ai se tainnut Skoda vielä ihan vakkilainen olla, vaan Niin. 60 tonnia ja kans halakin. niin, no niinpä kyllä. Että en tiedä. Eihän tuo isä muistele, että vanhoja lappuja käynyt läpi, niin on kaikki. Ja kursseilla käynyt niin Kaasarin sieltä kurssilla ja pesukurssilla. Ja taas oli joku Lada-plakaattikin olemassa, että se on Ladon jarrassa. Perkele. Vaikka et se aatopuoli kehittyi silloin niin kauheasti. Kovastihan ne Joo. koulutti silloin niin. No
Kyllähän on siihen aikaan kaikki ruiskuve. Niin. Niinpä. Nyt vaan lyödään piuhan nokka ja arvottaa, että mikä anturu vaihdetaan tai mitä tehdään. Niin ne on. Osaako ne ennen? Ostetaanko uusi aato? No niin, sekin on totta kyllä. Tässä olisi kyllä, tämä on kyllä, mä oon kyllä vähän harkinnut, että voisin tämän pahkasia vaikka myydä. Nyt hirvimme täällä tullut käyttöön, Niin. maavaroja tarvis välillä enempi. Ihan siisti pelihän tuo niin pielisin puolella. Kyllä se kyllä kehtos päästä kunnolla. Niin. Mä keväällä pesin tämän ensimmäisen kerran, niin mä parkkipaikalla kävelin ohi tästä, kun mä tunnistanut omaa aatua. Että kellä noit kiiltävä Kyllä se aato. on niin kahden paskan paidassa ollut. Niinpä. Minua tämä auton muotoiluhan tämä ei hirveästi sävätä tänne. Tämä keulan muoto, niin japanilaiset on varmaan piirtänyt tämän, mikä se heillä on se elukka. Minä alun perin muistin vierin, että se pahkasika olisi. Niin, se on se mikään. Se on se vesisika. Niin. Käpyparaa vai mikä vaan. Niin. Siinä on pahka, niin olotko pahkasika. Kyllä se menee ihan hyvästi. Ei, Ei oo. Kyllä paljon näitä on liikenteessä. On, niitä Ihan on. tilaava aato on jo On. semmoista. Lamppua pitäisi vähän Se on kiilottaa. vähän. Vähän niinku on mulla niin summat, että niistäkin moni videolla aina kaahistellaan, miten nuo summat lamput sulla on, mutta mitä helvettiä. On. Muisten vuorten meressä. Niin se vähän on. Tämä on sikäli ovella vähän, että tässä on vissiin kalavanoitu tämä kori, ei oo ruoka. Niin se ei pitäisi märääntyä. Siitä kuule. Jotta mitä niitä poikittaispalakitko niistä joskus? Niin nähdään ne mennä, Ei niin. ollut tässä vielä sitä. Joo. Muuta. Lähessähän sitä vaivoahan niissä tosiaan on. Mm. Kaikissa jotain vaivaa. Onhan niissä. Tuskin on semmoista aattoa, missä ei mitään Niin. koepusta. Niinpä. Aina kun Niin. ostellaan tarppas halpoja aatoja, niin sitten kun tullaan tarppas kallis vikaan, niin vuoret ei kompikkaan. Niin, niinpä. Niin se on tehtävä. Niin on itekin ajaa sataste aattoilla, niin ihan halvinta ajuu se perkele. Hajjo, niin sitten hajjoo. Nythän se tullaan tässä romutuspalakkiota. No Maksaako niin. noin 2 tonnia vai 2,5 tonnia vai? Niin. Pitäisi olla ihan uusi aato ja Niin uusi vähän piästöinen tai sähköauto, niin sais ei byffää. paljon lämmitä. Se on kuitenkin melko kova potti jollekin normiduunarille. No se pääsee. Vai en tiedä, saisiko jos kaikki autot vees ja mitenkä se Ei se yhteen tai auto. onnistu. Eikä. Muutama ukko sitä silloin harrasti. ja Sitä mä rupesin laskemaan, että tästäkin kun kaikki lyö, niin jonkun pikku kikoottimen suot. Rouvan Nissanin Niin. laitan sinne ja Niin. sitten tyttären tuon Väyrysen Niin. pistän sinne. Niin Niin, ei, saadaan joku norsun paskan kokoinen Niin. sähkövatkaan sieltä. se pääsee. No entäs traktori, jos vois kansan niin? En ei sitä elä. Ei, Perintökalu. kalleuksia. Ihan koristena. Mm. Joku aina tuota käy mieluilemassa. Niin. En minä raski sitä myy, kun se en oo vain näin jäljiltä. Niin, onhan tuo hyvä muistopeli. Vieläkö kehtos joku päivä korjata? No tätä se toimesta? sitten joskus. Sitten syyssymällä on enemmän aikaa. Niin on. Tai en tiedä mikä syksyssä. On siinä Toyotia kerrassa. On Toyotia On. kerrassa. Ja En ole näin suuressa Toyota-näyttelyssä ikinä käynyt kyllä. Tästä se No, ala. kerta se on On, ensimmäinen. on. Joko ruvetaan tekemään papereita tosta. Mikä se me laitetaan? Tämäkö se olisi? Tämähän sopisi mulle Tämähän hyvä. olisi tämä pahkasikahan No, osu. perkele. Kurjuuden maksimointia. Niin. No, en tiedä, tämä on kyllä toiminut aika hyvin. Saatan minä sen myy. Niin, eikö tuo hyvä käyttöauto kuitenkin olisi jopa on tuo? keleporakkinen ja on tilava. Että Niin. Mikä se on? Jollain bensamoottorilla. 2 litran painsa ja Niin. manuaali ja toimivaa ilmastointi. Nyt Voi ei kyllä helvetti. ennen ehkä ilmastointia tarvii. Niin. Tän on huurtain pois on tietysti. Jopa muuten tuossa toimii ilmastointi, ei uskos, mutta se toimii. Ai, Perkele, outoa. No. Niin ajaa sen tämmöisellä ihan täydellä. Perkele. Kyllähän sillä huristellaan. Mm. Kohan nyt aikansa kahtellaan, niin kyllä siihen tottuu. Niin. Kummallisen näköinen se minusta on vaan. Niin. Joidenkin mielestä saattaa olla maailman hienoa aato vaan. Niin. Tiedä sitten. En tiedä. Sama katsoa millä sitä ai. Ihmisellä. Niin on. Ei oo. Niin tärkeetä se, että miltä näette. Jollain on se, että pitää esittää itsensä parempaa. Niin. Ja ostetaan velaksi
niin perkeleen kallis Niinpä. auto ja syvän sitten saatana näkkileippää. Se pääsee. Sitähän minäkin on hihitellyt aina tuolla. Tai ei, kaikki joiltain mennään ohi tuo Mersu-vouhotus, että ne luulut, että mä oikeesti tosissaan on ihan himoona noista Mersujen kanssa. Ei. Ehkä enemmän se on semmoista itselleen naareskelua. Hirveitä rotteluita pihaattaa. Niin. Mitään aatoja noin paljon osannut korjata kuin noita. Kyllähän se Datsi ja isäkin laittoi, niin kyllähän sillä aaton korjailu aika vähäismän Mersun jälkeen. Tuo on melkein Dacia tuokki rouvalla, mikä Niin. on käskää ollut ajussa. Ne on melkein. Ei siinä ole kummosia rapulomisia ollut. Niin. Öljyvaahat ja no ei tuu iskarit ehkä. Niin. Nää on kulutustavaraa. Sepäähän se on. Ei oo ainakaan vielä tullut mitään Niin. järkytyksiä. Perkele. Niin, aina kai sitä jottaa. On se hyvä, että osaa jottaa itse jopa tehdä, niin ei tarvii Niin, pajalle välttämättä vie. niin sillä siinä sijassa. Niin se- Yksinkertaisille ukoille yksinkertaiset aatot. Niin, niinpä. En tiedä, joku sähköhökötys olisi, eihän sitä osaisi oikeasti mitään tehdä ennen. Nää. Mutta no mistäpä noista tietää. Niinhän ne sanoo, kun minä ostin sen E-sarjan Mersusilta. Eihän sille pysty itse mitään tekemään, mutta aika paljon sille on pystynyt tekemään. Niin. Ja- Ja. Melko perse aakin, jos joka kerta vielä. No niin nimenomaan. Kesse. Nyt nimittäin sitä uudempaa Mersua käytettiin Pärnäsellä kävi huollossa, niin kyllä sinne on melko monta sattuu tiskiin rahoa pitää lyö, että ne ihan perushuollon niitä tekevät aattoita. Kyllä. No kävipähän nyt ensimmäisen kerran siinä. Siinä se monta tuntia itse töitä tehdä. Niin kyllä mä sitä laskua eilen katsoin, että kyllä ehkä viisaa itse ruveta tuossa öljyt vaihtelemaan. Ja pitää niihin huoltoihin, eihän ne kun niitä tarkasteluja ja niitä mitä ne kahtella. Ja onko tuolla nyt väliä sitten? Niin. Se on semmoista. Kyllä. Työhän se maksaa sillä aatokaa liikkeessäkin, Näin. mikä niissä on. Oma aika, kun ei maksa mitään oikeastaan. Noituminen tallista kuuluu. Niin. Mm. Oppii naapurin lapset ja omat penskat ihan uusia kirjasanoja. Niin on. Oppii vähän kotona noita. Niin se on. No tässäkö oli näyttely tällä erää. Tämmönen näyttely ja Joo. mä haluun jymymenestys, että kävi jotain lappanut. Niin. Vitut on kukkaffenut. Jaa. Kävi, että kesken on luvattu hirven lihapalakin tonne. No niin. Lähetään noutamaan No palakintoja perkele. ja keitetään vaikka kahvit. No niin me tehdään. Katoillaan sitten. Joo, kiitoksia käynnistä. Niin Ei mitään. Ja tiellä on varmaan Toyotia sattuu. rahaa miehille myytäväksi, jos On, rikkata löytyy. Eihän mä ilmaisia ole. Ei. Kultaakin kalliimpia. Joo, no eipä siinä. Lähetäänkö me kahvin juontiin? Kyllä. Lyydän kamera viskataan mehtään. Maira viskattaa mähtän. Joo, eipä siinä. Mutta kiitos kun sai käydä Mersumiehettiin. Eikä tullut sitä sukkasaippua, minä jo pelkäsin. Minä Että... tiedän, kun en oo mainostanut enemmän tätä Toyota-väijytystä täällä. Niin niin minä ajattelin, että joka Toyotasta ukko tullut, joku tää perrutti tuonne puuhun sitten. Ei paskahousussa ei kotiin nyt itken. sentään, että- No ei. Kyllä sitä nykymaailmata kahtoo, miten pienestä ne ihmiset kiukuttelee Niin. Helsingissäkin ja jalkapallohuliikaan. Niin Niin. miten pirussa jostain potkupallon potkimisesta pitää noin mielessä pahoittaa, että Niinpä. ruvetaan kylällä ryskämään. Se on semmoista. Se on Nykyaika. semmoista ja Ei ymmärrä. jottei on niin merkkiuskovaisia aattoon kanssa. Niin, ei kärsi mitään sannan. Minä nyt ajelen yleensä, minkä on halavalla jonnin rottelon saanut. Ja Niinpähän se on jo mikä aato sattuu pihassa olemaan. Niin Mm. sillä itelläkin käy huono tuuri. Tuo huonoin jäi, mutta ajakkaan penskat paremmilla ja muut. Että töihin päässyt niin riittää. Ei on, se pääsen välttämään. Joo, vaan kiitoksia kun suattiin käydä tässä. Eipä mitään. No niin, ei kun hei. Joo, ei kun morjens. No joo, aaton näyttelystä kotiivuttu tässä ja siinä kahvit vielä hörpittiin kuule toimitusjohtajan kanssa. Terveiset PJ Ryytylle. Käykähän kanava tilloomassa. Tupaesta löytyy jokunen vilimi sieltä. Ja oikein lämminhenkinen ja mukava. Aaton näyttely on se kyllä. Joo, siinä kahvit hörpittiin ja ei tosiaan Mersumieskään turppinsa suona. Ihme homma kyllä se. Ja onni suosi kerran niin meikäläistä. Voitin perhana sen piäpalakin. Näyttely
käänneiden kesken arpovat siellä sen sitä. Hirven jauhelihko, niin sieltähän minä 3 könttiä saan jauhelihkoa. Oli hyvä tuuri kyllä. Olihan sillä kai näättelyssä käynyt kuitenkin niin immeisiä tuota. Yksi oli käännä, niin minä voitin. Kerran niin, sattui hyvä tuuri. Mutta eipä siinä. Ihan mukava on tämmönen niin vilimi tehdä. Kommentoikin alle, jos tämän tyylistä tehtäisiin joskus lisääkin, niin eiköhän me jotain vaikka keksitäkin. Ei tiiä. No semmoista, minäpä lähden nyt editoimaan tuon Vilimin kanssa ja katsotaan, suohaanko sitä mitään järkevätä. Tuskinpä paljon editoja tarvii, että ei kun lyöä eetteriin vaan. Joo, kiitos, aiku hää.